What up, YouTube? Mun nimi on Henkka. Tänään me kohdataan vähän CSGOta. Siellä voi ottaa aurinkosaunaa mappia D-talvi. D-talvi romaani, se on nyt ihan syöpämappi. Älkää ihmetelkö, jos mulla menee päin vittuun, koska tää on niin lol. Tää on... Mä vihaan tätä mappia. Vielä vasta aamu. Vittu idiotit, tossa oli tyyppi. Kun mä nää paikat tunnistan tässä mapissa. Siis täällä on vissiin jotain ihmeen jätkiä, jotka on vetänyt. Tuttu ei just tää paskaa. Esim toiseen se. On ihan auto jätkä. Tuhaatta vittu mä droppasin saa. Mä oon se, tässä on kohta 300 tappaa mun P2 tonnissa, aika nätti. Oho! Vittu se oli häkänä. Voi toinen tollon. Vittu noin älje, hienoja. Aata mun. Oi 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 oi. Ai niin, sit täällä on tää Miika, tämä Miika, niin mä näytän sen profiili. Tää on esittänyt X-kipparia YouTube-kanavaa. Mä en tiedä, mä annoin tälle jotain skinnejä, kun mä luulen, että on aito, mutta ei mua haittaa. Mä laitan tän Steam-profiilin tonne descriptioniin, niin mä reportatkaa tässä silleen, että painatte tosta more, report violation ja attempts cam, niin laitatte tähän jotain ja reportaatte soita. Koska toi on esittää X-kipparia, eli se on yrittää varmaan scammia kaikkea. Ai vittu, mä kaivon näin. Tää on kyllä CT-mappu, jos mennä se eteen pääse. Reportaatkaa tosta profiilista. Se siis reportaa toiseen vittu kämmeri. Reportaa toiseen kämmeri. Vittu se afkasi se reportoi siis. Se vittu se Miika lähti. Se Miika vittu lähti tän servolt. Jep, se on esittänyt X-kipparia. Toisaa varmaan kom... Mun mielestä pystyy saada community bannit, jos on saanut tarpeeksi reportteja. Paljon näitä flashbangeja tonne tulee. Kenen mä tapoin tuon verran jätki tosta. Mä en eksy kellekään mulle laittu. Miks mä oon gay? Vittu mä muten ton. Mä en jaksakaan. Mä vaan saan tyydytys, kun senä huutaa tuolla. Mä haluun CT:llä, mä haluun mun P2 tonne se. Se mulla on tullut lahjoituksia eli mulla on lahjoitettu M4 Desert Strikea. Mä kaikkea luuttiin. Sit mulla on ihan vitusti laatikoita tullu. Seiska. Ja tää on Souvenir P90 Sunspaker lahjoitettiin. Tää on vähän niinku arvokkaampi kuin ne normaali. Tää on vissiin joku, oi vittu.
Joku 40 senttiä. Kaikki painaa nelosta, hei. Niin mä annan teille kinää. Vittu. Onks tää oikeesti? Painoin kieltä, vaikka et antais kantaa. Onks tää oikeesti ukrainalainen? Pistetään vaikka tosta noin, että is friendly. Oho. Oho! Lol, mun koode on yksi. Sit tossa ennäs mä pistän videon poikki ja mä lasken vähän mun resoluutiota, koska toi mappi on niin paska. Ja sit kun mä katon aina välillä yhteen suuntaan, niin mun FPS droppaa johonkin 20, että mä en tiedä, että minkä takia, mutta mulla on se edelleen ja mä jatkanko. Rodi meikä laittu vähän resoa, nyt mä liun. Vähän ois siistiä, jos granaattia tulee ja saa siinä ja ja sitten se uskaa taakin. Miksi tää mun sensivity on näin hidas? HV, HV, V, HV, V, mä autolta. Mikä FPS-droppi alko tulee vittu? Ne on varmaan mennyt tänne. Kuuluu vitusti askeleita. Se varmaan luuli, että se voittaa. Meni saunaan piiloon. Niinhän mä kaikki. En olisi niin varma. Toi on ukrainalainen oikeesti. Vittu. Vittu. Ja jos te haluatte muuten vaikka niinku tällä servulla, kertokaa chatiin vote muuten, niin voitte sitten, mikä sen nimi oli, purkkamumma, panette kasia ja uudestaan kasia, tässä on purkkamumma. Jos te haluatte muuten, niin pankaa tosta noin unblock, sitten uudestaan niin block kommunikaatio. Mä pidän sen nyt blokattuna, että se ei häiritse tätä. Joo, ollaanko sitä nyt sitten ihan lisiljoo? Ei kuulla, paljon hiljaa.